tähän Tulevaisuuden sairaala follow-up-webinaariin digitaalinen betoni. Tässä on tarkoitus tänä aamuna jatkaa hyvää keskustelua, mitä Tulevaisuuden sairaala-tapahtumassa käytiin digitalisaatiosta ja sotesta ja erityisesti ICT:n roolista sen osana. Mä olen Markus Hongisto, toimin Ciscolla julkisen sektorin liiketoiminnan vetäjänä, mutta tänä aamuna moderaattorina ja puheenjohtajana tässä webinaarissa. Ihan alkuun muutamia käytännön asioita. Ihmisillä on vähän erilaisia päätelaitteita, joilla osallistuvat tähän tilaisuuteen, niillä, joilla videokuva ei tällä hetkellä siellä automaattisesti näy, niin oikeasta yläreunasta pitäisi löytyä sellainen nappi, jossa lukee Participants, ja sieltä painamalla pitäisi tulla sitten videokuva, ja jos sitten oikein haluaa videokuvan vielä koko ruudun alalla, niin sieltä oikeasta yläkulmasta edelleenkin pitäisi löytyä sellainen full screen -moodinappi tai sellainen symboli. Tässä Ciscon Event Center-työkalussa on myöskin tämmöinen Q&A-toiminto, joka löytyy tämmöisenä ikkunana sieltä näyttöneen oikeasta reunasta, ja sinne voi laittaa kommentteja ja kysymyksiä sitten, joihin mahdollisesti haluaa tässä webinaarin aikana, sikäli kun meillä niin kuin aika ja mahdollisuudet riittää, tai sitten webinaarin jälkeen vastauksia, ja me tullaan vastaamaan kaikkiin ainakin asiallisiin kysymyksiin tässä viimeistään webinaarin jälkeen, mutta me pyritään varaamaan hiukan aikaa kysymyksille ja niiden käsittelyyn myöskin tuossa webinaarin loppupuolella. Ja tässä vaiheessa haluaisin toivottaa tervetulleeksi meidän panelistit Aija Tuimala ja juuri oikeaan aikaan Ari-Pekka Paananen. Mukavaa, että olette tullut tähän konkretisoimaan tätä meidän keskustelua tästä hyvinkin niin kuin polttavasta aiheesta, ja hienoa, että Ari-Pekka pienistä logistisista haasteista huolimatta niin pääsit juurikin oikealla hetkellä mukaan, mutta voisiko ihan ensi alkuun pyytää lyhyet esittelyt teiltä, että ketä olette ja mistä vinkkelistä sotea ja sen digitalisaatiota ja sote-uudistusta katselette? Aija, ole hyvä. Joo, mä oon Tuimalan Aija Etelä-Karjalasta muutosjohtajana, ja siellä koordinoin tätä projektia, jossa monia työryhmiä työskentelee, ja tietysti ICT on yksi, ja soteenkin liittyy yksi varsinainen ja monta alatyöryhmää, eli tätä kokonaisuutta sitten vien eteenpäin. Siinä onkin jännittävä työsarka, ja ei varmaan yhtään vaatimattomampi Ari-Pekalla siellä ICT-puolella. Joo, hyvä, kiitoksia. Mä oon tosiaan tietohallintojohtaja Kanta-Hämeen sairaanhoitopiiristä, ja katselen tätä asiaa hyvinkin sieltä operatiivisesta näkökulmasta, että millä tavalla sitä päivittäistoimintaa kehitetään ja millä tavalla pystytään mahdollistamaan tämä migraatio tähän tulevaan sote-ratkaisuun. Aika hämärähän se vielä on, että kumminkin se päivittäinen toiminta siellä vaatii koko ajan resursseja, niin yritetään keksiä kumminkin toimia, millä sitten päästään tulevaisuutta kohti. Hyvä, kiitos. Ja nyt, jos ajatellaan, tässä on nyt kuukauden verran mennyt tästä Tulevaisuuden sairaalatapahtumassa, missä kaikki osallistujat sai aika hyvän päivityksen siitä, missä sote-uudistuksessa mennään. Ja normaalisti kuukausi ei ole niin hirveän pitkä aika, mutta tällä kertaa siinä on matkan varrella tapahtunut aika paljonkin erilaista valmistelutyötä ja erilaisia pohdintoja, ja kiitettävästi saatu myöskin mediassa palstatilaa. Olisiko mahdollista, jos Aija aloittaisi pienellä tämmöisellä tilanne-updateilla, että missä tällä hetkellä mennään tässä kentässä ylipäätään? No varmaan ehkä semmoinen isoin asia, mistä nyt on keskusteltu, on tämä aikataulu. Eli miten tästä edetään tämän soten osalta ja koko tietysti uudistuksenkin osalta, että sotessa valinnanvapauskokeiluista puhutaan, ja ICT liittyen toivottiin siirtymäaikaa, ja sitä nyt sitten ruhtinaallisesti puoli vuotta ennen tai puoli vuotta jälkeen sen 19 voi aloittaa. Eli sellainen oli tämä aikataulu vastaantulo nyt sitten tässä kohtaa. Ja toinen asia, mikä siihen aikatauluun isosti liittyy, on sitten se, että no milloinkaan tämä varsinainen käynnistäminen tulee tapahtumaan. Eli mehän kovasti odotetaan sitä, että tämä maakunta järjestäytyy ja alkaa se väliaikaishallinnon vaihe. Ja siitä ei oikein päästä eteenpäin ennen kuin lait on hyväksytty. Ja
nyt jo keskustellaan, että meneekö se jopa sitten sinne syyskuulle, kun tämä asia tulee edistymään. Ja sitten tämä puoliväliriihihän kiinnosti kovasti, että mitä me sieltä sitten saadaan. Ja sitä nyt sitten illan ja aamun on koittanut etsiä, ehkä sama juttu siellä on sitten mietitty, että mihin raha on tulossa, ja miljardistahan nyt sitten on puhuttu tänä aamuna mediasta, että miljardi ICT-kustannuksiin noin 4 vuoden aikana olisi sitten varattuna, mutta miten ja millä tavalla, niin varmaan sitten selviää tästä. Hyvä, kiitos. Ja investointeja varmasti tarvitaan ja hyvä, että se päättäjien taholla on tietysti niin kuin ymmärretty ja valmistelutyötä kovasti tehdään tietysti niin kuin eri tasoilla, että varmasti kaikissa eri maakunnissa ja ICT-yksiköissä, mutta sitten valtakunnallisesti myöskin ja toivotaan, että sitten lähikuukausina tilanne niin kuin selkiytyy. Jos mennään sitten itse webinaariagendaa vähän vielä tarkemmin, niin tuolla Tulevaisuuden sairaala -tapahtumassa 400 osallistujan joukossa aika monilla oli semmoinen jonkunmoinen huoli. Tietysti koko sote-uudistus on suuri muutoshaaste ja näin edespäin, mutta erityisesti siitä ICT:n roolista ja kuinka ICT ylipäätään pystyy digitalisaatiovaatimuksiin vastaamaan, mutta kun samaan aikaan sitten tehdään sote-uudistusta vielä siinä niin kuin isona tämmöisenä carve-out- ja integraatiohankkeena, niin toki siinä aikamoinen työmaa on. Ja käsitellään sitä hiukan niin kuin tarkemmin tässä sitten tämän tunnin aikana. Mutta ehkä Ari-Pekalle ensimmäinen kysymys, ja Aija voi myöskin tietysti kommentoida, että millaisena ylipäätään näette näiden ICT-keskuksien roolin tässä sotessa kaiken kaikkiaan. Ja nyt tietysti nämä vielä eri osapuolien roolitukset elää myöskin vähän suunnittelupöydällä tällä hetkellä. Joo, kyllähän ne ICT-palvelukeskus niin lähtökohtaisesti on niin hyvä idea siitä näkökulmasta, että nythän me ollaan kovin hajallaan siellä maakunnassa tällä hetkellä. Ja meillä on se osaaminen on sanotaan keskittynyt aika paljon sen yhden organisaation näkökulmaan. Että jos me maakunnan tasolla yritetään tai halutaan saada niitä säästöjä ICT tai tehostamisia ICT:n kautta, säästöistä en niinkään puhuisin tehostamisesta ICT-avulla, niin jos sitä halutaan saada aikaan, niin kyllä se tarkoittaa, että me tarvitaan tämmöinen palvelukeskus, joka sitten ikään kuin katsoo sitä maakunnan asiaa ja sitä ICT:n kehittämistä ikään kuin yli sen niin kuin tuottajan tai järjestäjän tai vapaa-valinnan yksityisen toimijoiden ylitse, jolloin tavallaan siitä ICT:stä ei tulisi tämmöistä niin kuin liiketoiminnan niin kuin kustannusta. Ja sitten tavallaan se kilpailutekijä, että onko oikein tavallaan, että ICT-rakentus tavallaan tänne yhdessä kilpailutekijäksi, se on niin yksityisellä tällä hetkellä se on sitä, mutta niin julkisella puolellahan periaatteessa se pitäisi olla niin kaikille yhteinen voimavara, ja tämmöinen palvelukeskushan periaatteessa pystyy sen niin toteuttaa. Ja meillä on isoja haasteita, sanotaan, että siihen palveluyhtiön niin valmistelulle niin on sanonut, että on pari asiaa, mitkä pitäisi tavallaan niin pitää ohjenuorana, ja yksi on se, että meidän pitäisi saada näille resursseille tavallaan tämä kiinnostava työpaikka. Ja se on yksi sellainen ihan, että me saadaan ne oikeat osaajat, ne, jotka tuntee nämä organisaatiot, pysyy siellä meidän ICT-palveluksessa, ettei ne lentäisi taas sitten niin kuin eteenpäin ja lähtisi ihan niin kuin muita tekemään. Eli tämä resurssien niin pysyvyys pitäisi taata näiden palvelukeskusten kautta. Sitten toinen asia on se, että näissä järjestelmähajautusta ei pitäisi niin kuin saada tapahtua. Että tavallaan että nämä järjestelmät siinä palvelukeskuksessa, niin annettaisiin mahdollisuus aidosti kuitenkin yhdistää järjestelmiä. Että järjestäjällä esimerkiksi sitten olisi se tavallaan mandaatti niin kuin rakentaa yhtenäisiä järjestelmäratkaisuja. Että tällainen, niin kuin nämä pari asiaa sen palvelukeskuksen näkökulmasta näen niin kuin hyvänä ja näen sen niin kuin oikein suuntaisen toimintatapana. Ne hankaluudet, mitä muutoksiin liittyy, että mitenkä sitten taas ne tämänhetkiset ICT-resurssit näkee sen, että tämä muuttuu, niin kuin menee kaikki yhteen ja meistä tulee isoja, me ei enää ollakaan minkään yksittäisen terveydenhuollon toimijan niin kuin palkkalistoilla ikään kuin. Se vähän aiheuttaa sitä, että eristetäydytäänkö liikaa, että ne ihmiset, jotka tällä hetkellä on sen, ne tuntee sitä terveydenhuollon prosessin läheisyyttä ja ne haluaa tavallaan siinä tehdä niitä töitä. Niin sitten tämä palveluksen haaste on, että meillä pysyy myös se terveydenhuollon prosessien osaaminen niin kuin paikallisesti, maakunnallisesti
tuottaja ja järjestäjä lähellä sitä, missä se työ tehdään. Kyllä. Ja. Niin, tämähän tässä oikeastaan on, ja kun se ICT-palvelukeskus siellä valtakunnallisesti on musta aika epäselvä, että mitä siellä sitten lopulta tulee olemaan tässä niin kuin yhteisessä resurssipankissa, ja mitä tulee jäämään vielä sitten paikalliselle tasolle. Ja toisaalta, miten me päästään siihen tavoitetilaan, siihen se pitää määritellä, ja se ei ehkä ole ihan vielä kaikilta osin määrittynyt, ja miten siihen tullaan sitten tosiaan pääsemään, koska järjestelmän muutokset, tiedätte hyvin, ne vie aikaa. Eli sen takia niin kuin se suunta täytyisi olla aika selvä. Ja jos nyt ajatellaan niin kuin hallinnollisesta mielestä, niin maakunnistahan on erilaisia omia yhtiöitä ja on omia järjestelyjä. Ja miten ne kaikki asettuu sitten tähän uuteen kuvioon, niin siinäkin on vielä aika paljon mietintää tehtävänä myös yhdessä kuntien kanssa. Joo. Medi-uutiset julkisti viime viikolla heidän semmoisen pienimuotoisen kyselyselvitystutkimuksen, mitä oli sairaanhoitopiirien tietohallintojohtajille tehty, ja siellä löytyi paljon tämmöisiä huolenaiheita siihen, että jos valtakunnallinen ICT-palveluyksikkö ottaa liian suuren roolin, niin se voi vaikeuttaa vähän niin kuin mitä tässä Ari-Pekka nostitkin niin kuin esille, mutta jos käännetään asiaa toisinpäin, näettekö joitain selviä asioita, mitä valtakunnallinen yksikkö voisi hyvin toimiessaan niin kuin hyvin tehdä ja tuottaa lisäarvoa, että mitkä on ne positiiviset puolet siinä, että usein suomalainen aina nostaa ne kaikki huolenaiheet ensimmäisenä, mitkä on semmoisia niin kuin varmoja hyviä juttuja tällä hetkellä? No ainakin ensin se, että mitä nyt itse olen ollut siitä kuulemassa ja keskustelemassa, niin mä olen ymmärtänyt, että se jäisi enemmän niin kuin ylätasolle, ainakin tässä alkuvaiheessa. Että sinänsä se päätyö tehdään edelleen täällä niin kuin kentällä, mutta sitä hyvää, mitä siitä on saatavissa, on just tämä yhdenmukaistamisen ja niin kuin kokonaisuuden näkemys, mistä sä juuri äsken puhuit. Että sehän meillä on se ongelma tässä ollut, kun tämä on hyvin pirstaleinen. Ja jos ajatellaan, että mikä on se suuri, niin kuin sen tiedon näkökulmasta, niin se suuri haaste tässä uudessa rakenteessa on se, että me saadaan se tieto kulkemaan niin kuin sen pitäisi kulkea, vaikka meitä on monta eri toimijaa ja erilaisilla rakenteilla nyt. Että minusta siinä se mahdollisuus tulee. Ja sitten koko tämän niin kuin sähköisen palvelumaailman eteenpäin vieminen, että eihän se tämmöisellä nykyisellä hajanaisella rakenteella eteenpäin tule menemään. Siihen se on tosi hyvä. Joo. Miten Ari-Pekka, kuinka näet, että valtakunnallinen ICT-palveluyksikkö voisi niin kuin parhaalla tavalla ainakin niin kuin auttaa yksittäisen niin kuin maakunnan ICT-yksikön toimintaa? Siis kyllähän mä vielä niin tarkentaisin tosiaan tuo ylätaso, niin se arkkitehtuurin johtaminen on ihan se ykkösasia, että arkkitehtuurin niin kuin kehittäminen on ehkä vasta viime vuosina 5 vuoden aikana ehkä nähty osaksi sitä oikeasti sitä IT ja sen niin liiketoiminnan niin kuin yhteistyötä. Ja siitä on otettu niin osaksi, kun puhuttiin aikanaan kokonaisarkkitehtuurista, ei se niinkään, vaan se tapa toimia siellä päivittäisessä elämässä, että siitä oikeasti käytettäisiin sitä arkkitehtuuriajattelua. Niin semmoinen valtakunnan tason sitten arkkitehtuurikyvykkyys niin kumminkin puuttuu, niin se jää puuttumaan näiltä hajanaisilta niin maakunnan yksiköiltä. Ei sieltä niin kuin, että se tulee ensin nimeen se palveluiden nimi ja sitten vasta puhutaan arkkitehtuurista, ensin pitäisi puhua kansallisesta arkkitehtuurista ja sen toteuttamisesta, joka antaisi kumminkin, olisi riittävän joustava. Että se ei taisi olla mikään niin kumminkaan niin määräävä sitten, että se pitäisi olla sillä tavalla joustava se arkkitehtuuri, että pystytään tekemään niitä toteutuksia ikään kuin siellä maakunnassa niin, ja se tukisi. Toinen asia sitten on tämä tavallaan tämmöinen niin kuin sopimushallinta ihan näiden isojen ICT-toimijoiden, kansainvälisten ICT-toimijoiden kanssa, että siinä kumminkin pienet yksiköt ovat kumminkin vähän niin kuin muiden varjossa ja vain tosiaalisesti niin kuin muutamat isot toimijat tekee ne kansalliset päätökset siinä terveydenhuollossa niin kuin näiden niin kuin, isojen nimeä mainitsematta isojen kansainvälisten IT-toimijoiden sopimuksissa, niin mitä siellä lukee ja miten niitä käytetään. Tässä ehkä pari asiaa sellaisia, jotka voisivat olla niin kuin semmoisia hyviä, positiivisia juttuja. Hyvä. Joo, no nyt sitten puhuttiin jo hiukan niistä kustannussäästötavoitteista tai enemmän ehkä Ari-Pekka käänsit sitä sinne niin kuin tehostamismahdollisuuksiin, mutta niin tai näin, niin sote-uudistuksessa niihin on ladattu aika paljon odotuksia ja tietysti osa on semmoisia, mitä niin kuin ajetaan jo tällä hetkellä eteenpäin niin kuin digitalisaatiohankkeiden ja kokeilujen ja muiden niin kuin myötä ja siellä varmasti paljon sitä potentiaalia on, mutta kuinka te näette, että ne tehostamis- ja tämmöiset niin kuin säästötavoitteet, mitä kuitenkin niin kuin tähän on taustalle laitettu, oliko se 3 miljardia vai mistä niin kuin alun perin puhuttiin, niin miten ne hyödyt niin kuin tavallaan niin kuin ulos mitataan tässä niin kuin uudistuksessa ja kuinka selkeää se tällä hetkellä on? Haluatko Aija aloittaa tästä? No, kyllä, mä en osaa oikein muuta sanoa kuin pitkällä aikavälillä.
ei taida ihan hetkessä tulla, eli tämä investointi tässä alkuvaiheessa, mistä jo aloitettiin, niin sehän tarvitaan ehdottomasti ja ei se varmaan siihen jää, että siitähän 1,5–2 miljardin potista puhuttu tästä, oliko se 24 vai 26 mennessä, että mitä tähän täytyy investoida, että sitten sen jälkeen lähtee varmasti. Mutta se, mistä se säästö tulee, niin eihän se nyt varmaan pelkästään siitä ICT:stä tulee, niin kuin säkin sanoit, että siinä on kokonaisuudesta kysymys, että kun saadaan tämä sähköinen asiointi ja jos nyt sotesta puhutaan omahoito ja mun omien tietojen saanti ja niin kuin uudenlaiset palvelut tarjolla, niin sieltähän se säästö sitten pitäisi lähteä tulemaan. Se on itse asiassa Joo, ja jos mä sanon, että mistä se säästö niin tulee, niin kyse tuli sitä asiakasprosessien ohjaamisesta ja se, että asiakas itse pääsee ohjaamaan niitä prosesseja, sähköinen asiointi siinä hyvä esimerkki ja sen kehittäminen. Ei me enää sitä ammattilaisen niin kuin kirjaamisen tavallaan hieromista ja niin kuin, emme siitä enää saada sitä säästöä. Että kyllä se lähtee siitä, että me otetaan ne asiakkaan prosessit ikään kuin, sen maakunnan sitten järjestäjän huolenaiheeksi ja mahdollisuudeksi. Että sitä kautta tavallaan se asiakas valitsee itselle ammattilaisen kanssa yhteistyössä se vaikuttavimman hoidon. Ei niin, että ammattilaisen prosessi on niin kuin jotenkin erillinen siitä asiakkaan prosessista. Ja toisaalta voisi olla niin, että se asiakkaan prosessi olisi ihan niin kuin oma kokonaisuus, niin on sitten se ammattilainen prosessi niin kuin tavallaan liitettäisiin tai antaisi tukea. Ja silloin me päästäisiin ihan erilaisiin säästömahdollisuuksiin siitä, että minkälaisella niin kuin kustannustasolla me pystytään niin kuin hoitamaan niitä asiakkaita. Joo. Ja tietysti erilaiset itsepalvelumallit tavallaan myöskin ja proaktiivinen ennaltaehkäisevä toiminta ja näin edespäin, niin voisi kuvitella, että siellä on niin kuin paljon säästömahdollisuuksia niin ikään. Totta kai tässä on sitten vielä näistä puhuttu näistä hankinnoista, että tässä uudella tapaa kokonaisuutta miettien tehdään järkevämpiä hankintoja, jotka sitten maksaa vähemmän. No, keskittyykö hankinnat ja mitä se tarkoittaa yrityksille, niin ehkä olet siitä viisaampi sitten tekee niitä arvioita, mutta tämä on sitten toinen puoli. Joo, kyllä. No nyt kuitenkin tässä on paljon tämmöistä niin kuin rakenteellista uudistusta ja osa säästöistä ehkä tulee niin kuin sitäkin kautta, että niitä sote-toimintoja niin kuin keskitetään tavallaan, että niitä ei ole sekä kunnilla ja kaupungeilla että sairaanhoitopiireillä ja sitten on näitä toimintamalleja ja sitten edelleen niin kuin näitä aivan uusia tavallaan tapoja tehdä asioita niin kuin digitalisaation myötä. Nyt kun sitä digitalisaatiota tässä kovasti niin kuin viedään samalla niin kuin eteenpäin, niin mitä te näette nyt suurimpina sitten toisaalta esteinä ja hidasteina sotessa sille digitalisaatiolle ja mikä meitä niin kuin jarruttaa? Uskon, että kaikki haluaa mennä siihen suuntaan kovaa vauhtia, mutta mikä on rajoittavat tekijät tällä hetkellä? Jos mä aloitan, niin tavallaan kyllähän se kyvykkyys on ihan ensimmäinen juttu. Ja se kyvykkyyshän lähtee siitä osaamisesta ja kulttuurista ja se on mun mielestä kaikkein isoin, niin kuin, tämä on tietysti ICT-miehen näkemys, koska tavallaan se tämä ei ole teknologia eikä palvelujuttu, että otetaan härpäke käyttöön tai rakennetaan teknologiaa. Tämä on osaamis- ja kyvykkyysasia, joka tarkoittaa sitä, että sulla niin se kulttuuri lähtee muuttumaan siihen suuntaan. Että sä et olekaan tavallaan enää se organisaatio ja se, joka tavallaan yksin omistaa tämän prosessin. Digitalisaatiohan tarkoittaa sitä, että me pystytään sitä asiakkaan ikään kuin voimavaraa käyttämään sen organisaation niin kuin hyödyksi niissä palveluissa. Ja asiakas pystyy yhtä enemmän ottaa vastuuta siitä, että millä tavalla hän sen palvelun haluaa. Ja kyllä tuon niin kuin sen kulttuurin ymmärtäminen siitä, että miten sä koet sen palvelun, että koetko sen palvelun, niin kuin, että se manuaalinen palvelu olisi analogista tai ainoata oikeaa palvelua, ja vai onko se sähköinen palvelu sitten se ainoa oikea palvelu. Ollaanko me valmiita ottaa se digitaalinen asiakas? Mun mielestä se on kulttuuriasia. Se on ihan, jos tiivistää yhteen asiaan, mikä on niin kuin haaste ottaa hyödyntää, on se, että me ei olla organisaatiossa valmiita ottaa vastaan digitaalista asiakasta ja ymmärtää sitä, että se digitaalinen asiakas ei näe sitä manuaalista fyysistä palvelua enää niin tärkeäksi kuin ennen. Joo, kyllä mäkin tuonne organisaatiokulttuurin puolelle olisin mennyt ja sitten toisaalta tähän nyt on mielenkiintoinen tämä, että kumpi tästä niin kuin määrittää se valinnanvapaus vai digitaalisuus ja mikä on niin kuin se isompi juttu, semmoistakin keskustelua tässä on vähän ollut havaittavissa ja nehän liittyy toisiinsa, se kuva sitten tosi hienosti, että se digitaalisuus edellyttää sitä, että muututaan sinne asiakaslähtöiseksi organisaationa. Ja se on kyllä pitkä tie, että mun mielestä tästä muutoksen johtamisesta ja tästä asennemuutoksesta me ei olla vielä puhuttu tarpeeksi.
Että en tarkoita tästä edes, vaan noin niin kuin ylipäätään tästä uudistuksesta. Et puhutaan hallinnosta ja näistä muutamasta kärkiasiasta, mutta jotta niihin päästään, niin se edellyttää todella paljon. Asenne ja kulttuuri. Joo. Iisaat on sanonutkin joskus, että culture eats strategy for breakfast. Ja tässä varmaan sitten tässäkin aihepiirissä jonkunlainen vinhaperä on. Okei. Vielä sitten jos mennään tavallaan niin kuin tähän ICT-yksikön ja tietohallinnon, mikä se sitten niin kuin tulevaisuudessa sitten onkaan nimeltään, niin niihin palveluihin, niin mikä niissä palveluissa nyt sitten niin kuin muuttuu tässä, jos unohdetaan hetkeksi aikaa niin kuin sote-uudistus, niin digitalisaation myötä, että millä tavalla jatkossa niin kuin ICT:n tuottamat palvelut ja kyvykkyydet on tavallaan niin kuin erilaisia kuin mitä aikaisemmin. Että minkälainen se tavallaan kenttä, missä ICT jatkossa toimii, ehkä osin jo nyt, mutta digitaalisessa maailmassa vielä enemmän siellä tavallaan etulinjassa, että jos se asiakkaan palveluprosessi aidosti on digitaalinen, niin jos nyt mietitään sitten näitä vaatimuksia, esimerkiksi kun IT-miehet usein ajattelee tämmöistä vähän kolmioa, että meillä on tämmöiset laadulliset ja tietoturvaan ja availability asioihin liittyvät ja toisena sitten tietysti aina se kustannusjahti ja tehostaminen ja sitten kolmantena uusien kyvykkyyksien tuominen, kun joku saa jonkun hyvän idean, niin kuinka nopeasti tavallaan pystytään viemään se sitten tuotantoon ja sillä tekemään niin kuin uusia parempia toimintatapoja ja näin edespäin, niin miten näet Ari-Pekka nyt, että digitalisaatio vie sitä ICT-palveluiden niin kuin vaatimusmäärittelyä tavallaan eteenpäin? Kyllähän me ollaan kokonaan niin kuin uudessa maailmassa. Me ollaan siinä maailmassa, että meidän pitäisi ymmärtää se digitaalinen prosessi tai virtuaalinen prosessi, että se on analoginen. Että se on meille, että me ymmärretään se tiedon jalostamisen niin kuin lähtökohta, missä se tieto syntyy ja missä sitä jalostetaan. Ja tämän ymmärtäminen niin kuin tuo sen tavallaan niin kuin problematiikan, että kenen on se tietoturva, kenen on se laatu, mistä vastataan. Ja mikä on se teknologia, mikä tähän parhaiten kykenee. Et kyllä siihen tulee tämmöistä niin kuin, sanotaan niin kuin, moniportaisuutta ja tämmöistä moniulotteisuutta paljon enemmän. Mutta sitten toisaalta taas niin kuin sanotaan, että jos me pysytään niin kuin lestissä niin kuin ICT-näkökulmasta, niin meidän täytyy vaan pitää huoli siitä tiedon eheydestä ja sen tavallaan tiedon jalostamisen kohteesta. Ja nämä on niin kuin, tavallaan ne periaatteet, mitkä ei kumminkaan muutu sillä taustalla. Niin kuin sen ICT:n päivittäisen pyörittämisen näkökulmasta. Mutta haasteita tulee edelleenkin, mutta mun mielestä arkkitehtuurit niin kuin vastaa siihen, että yhä enemmän liiketoiminnan johdon pitäisi sen arkkitehtuurin kautta keskustella, että mikä tässä on sitä oikeaa ICT-tietotaitoa ja kyvykkyyttä, mitä tarvitaan. Mitä laatua me haetaan. Haetaanko me prosessilaatua vai tuijotaanko johonkin teknologialaatuun. Pitääkö me olla hienot härpäkkeet, mutta tavallaan sitten se toiminta ei kumminkaan niitä pysty oikein hyödyntämään. Tämä on niin kuin se, että IT:kään ei saa olla kumminkaan mennä niin kuin tuulihattuna siellä tavallaan niin kuin pilven reunalla, kun tavallaan toiminta kumminkin on siinä ihan niissä perusvälineissä vielä tavallaan niin kuin hakee sitä niin kuin parasta toimintatapaa. Ehkä aikaisemmin ICT-yksikkö ja sitten liiketoiminta, nyt tässä tapauksessa sote-ammattilaiset, niin oli vähän erillään. IT usein pyöritti niin kuin tämmöisiä back-office-prosesseja, jotka tuki, mutta nythän ollaan niin kuin ihan täysin siinä etulinjassa koko ajan ja myöskin kaikki muutokset, mitä tehdään, niin yhä enemmän tietysti on myöskin niin kuin samaan aikaan ICT-muutoksia ja liiketoimintamuutoksia ja hankkeita, että tavallaan erillistä ICT-hanketta tai liiketoiminnan kehityshanketta ehkä ei tänä päivänä sillä tavalla enää olekaan, vai miten näin? Juuri näin, että muutoshallinnan nostit niin kuin esiin, että se muutoshallintaan tulee niin kuin paljon enemmän ulottuvuutta tätä kautta, että ICT pitää olla niin kuin tukena siinä muutoshallinnassa jo sen toiminnan osalta, eikä niin kuin lähteä tekemään sellaista niin kuin tavallaan teknologia- tai palvelumuutosta tai ICT-palveluiden kehittämistä, mikä ei niin kuin siellä toiminnassa toteudu kumminkaan, tai sen toteutusvaste on niin kuin heikko. Että kyllähän nämä projektit, mitä niin kuin ICT:llä vedetään, niin kyllähän tyypillisesti on ollut vielä aika teknisiä projekteja niin kuin meillä, kun meidän pitäisi pyrkiä niin aitoihin toiminnan kehittämisen projekteihin. Ja ne ICT-osalta voi olla joskus aika pieniäkin palikoita, eikä ole välttämättä aina niin kuin hirveän isoja. Tässä on hyvä silta ehkä seuraavaan aiheeseen, että kun oltiin siellä tulevaisuuden sairaalatapahtumassa, niin siellä erilaisissa paneelikeskusteluissa ja tauhukeskusteluissa nousi vahvasti esiin useiden niin kuin sote-ammattilaisten
huoli siitä, että tämä yhteispeli niin kuin liiketoiminnan tai sote-ammattilaisten ja ICT-yksikön välillä ei ole niin kuin tällä hetkellä riittävän niin kuin tiivistä ja palveluissa on erilaisia huolia ja näin edespäin. Kirjoitinkin sieltä ylös muutamia tämmöisiä quoteja, että joku totesi, että täällä puhutaan tulevaisuuden sairaaloista, mutta meillä suurin osa on vielä menneisyyden sairaaloita. ICT:lle tässä on kyse selviytymisestä, jotta maakunta saataisiin edes jollain tapaa toiminnalliseksi. Joku totesi, suurimmassa osassa Suomen sairaaloita ICT-infrastruktuuri on niin vanhentunutta, ettei niiden varaan voi rakentaa digitaalisia palveluita. Sitten ehkä muutenkin tämmöinen monessa keskustelussa esiin tullut teema oli, että se ei ole semmoista niin kuin aitoa yhdessä tekemistä. Tätä ei voi tietysti täysin yleistää, että siellä on hyviä niin kuin työpareja eri puolilla Suomea, mutta ehkä kulttuuri ei ole, niin kuin puhuit, niin vielä ihan sillä tasolla. Miten Aija niin kuin näet, että onko tämmöinen kuilu olemassa ja nyt vähän tässä IT-miehinä Ari-Pekon kanssa niin kuin tunnustellaan? No jos mä sitten sieltä johtamisen näkökulmasta katselen tätä, niin kyllä sitä on, mutta mun mielestä hyviä esimerkkejä löytyy ihan valtavasti jo, mutta semmoinen laaja ymmärrys just arkkitehtuurista, siitä mitä se kaikkea tarkoittaa, mitä siinä pitää ottaa huomioon, miten sitä yhdessä jo varhaisessa vaiheessa pitäisi sitten myös ajatella, että molemmin puoli, niin en mä sanoisi, että se nyt ihan hirveän laajalle vielä on kaikkialla levinnyt, että hirmu hienoja esimerkkejä nähnyt nyt tuolla vaikka Exoten suunnalla, että siellä on ICT-johto ja johto aktiivisesti miettinyt asioita, niin on päästy ihan uudenlaiseen ajatteluun. Ja sitä tietysti täytyy levittää, että eihän se hetkessä muuta. Se on se juttu, että se täytyy taas levitä isoissa organisaatioissa laajemmalla. Ari-Pekka, mistä arvelet, että tämmöiset kommentit niin kuin voi johtua ja heijastaako ne niin kuin laajemmin tilannetta Suomessa ja onko meillä tarve tässä nyt petrata kovasti? No, sanotaan, jos vähän rennommin vastaa tuohon niin kuin ICT-puolelta, jos sanotaan, niin se on ehkä vähän semmoista väsymystä siihen tavallaan niin sen muutoksen uskomiseen, että sitten muutos odotetaan jotenkin muutosta, mutta ollaanko valmiita oikeasti sitoutumaan siihen muutokseen ja hakea sitä sitoutumista siihen muutokseen. Että nämä on niin kuin vähän sillä tavalla nämä kommentit, että näinhän se on. Kyllä mä niin kuin, monesti voin sanoa, että kyllä toi näkökulma on, meillä on kumminkin oikeasti vanha sairaala infra olemassa, mutta sitten herää se kysymys, että hei, että haluanko mä tätä muutosta? Haluanko mä lähteä muuttamaan tätä prosessia ennen kuin mä menen sinne uuteen sairaalaan? Vai rupeeko mä sitten muuttaa, kun mä pääsin sinne tulevaisuuden sairaalaan? Sittenhän sun pitää tämä ratkaisu tehdä, että onko sä tässä muutoksessa mukana vai et sä ole mukana. Niin mun mielestä se on niinku se kommentti, että se ehkä sillä tavalla pikkasen näkee, että se muutos on niinku pelottava, näissä kommentti vähän niinku pelottava juttu tavallaan, että ei ollakaan ihan, että odotetaan jotain, että joku tulisi ensin ennen kuin lähdettäisiin muuttumaan. Se kumminkin se muutos lähtee siitä, että sä haluat sitä. Tulevaisuuden sairaala on tavallaan, se on haastava kokonaisuus ja mistä se lähtee. Meillä se vaan vieläkin se rakentaminen lähtee niistä seinistä tietyllä tavalla. Ja sitten lasketaan niitä käyntikertoja ja potilasvirtoja. Mun pitäisi laskea sitä, että hetkinen, nyt mietitäänkin se asiakkaan prosessi ja katsotaan se asiakkaan tavallaan niin kuin tekeminen. Ja otetaan asiakas kulkeen siellä sairaalassa, että missä olisi kulkee. Yleensä tehdään simulaatiot sen perusteella, miten hoitajat tai ammattilaiset tai lääkärit siellä kulkee. Kun pitäisi laittaa niin, että miten se asiakas siellä kulkee. Ja tässä on tämmöisiä muutoksia, että lähdetkö sä niin kuin itse raivaan sitä muutosta ja ootko sä niin siihen kyvykäs vai onko sä sen kuorman alla siellä päivittäin, että kun saisi tämän jotenkin toimia ja mitenköhän tämä asia uudessa toimii. Niin se ehkä aiheuttaa tämmöisiä kommentteja ja epäluuloja. Tuohon vielä jatkossa tuntuu jotenkin niin tutulta ja voi ymmärtää nuo kommentit, kun joskus semmoisia järjestelmäselvityksiäkin tehnyt sairaalapuolella, että kuinka monta järjestelmää on eri työpisteessä, miten se tieto siirtyy siellä välillä ja niin päin pois. Niin onhan se aika kaukana siitä meidän ajatuksesta, mitä se pitäisi olla tulevaisuudessa. Ja sitten tämä kokemusasiantuntijoiden käyttö pikkuhiljaa tuolla toimialoilla ynnä muuta, niin siihen niin kuin herätään vasta. Ja sitten taas johdon näkökulmasta, että kuka tätä vie, että jos se johto ei anna tukea tälle muutokselle, niin se taisteluhenki voi sitten jossain kohtaa vähän laskea. Ja se, että saako siihen niin kuin joukkoja mukaan. Sitten taas kun johto on mukana, niin kyllähän se näkyy, että kuinka suuri merkitys sillä on päästä eteenpäin. Muun muassa Gartner näkee nyt sitten, että IT:n ja sitten sen liiketoiminnan eli sote-ammattilaisten pitäisi tänä päivänä olla niin kuin ihan yhdessä ja tehdä tavallaan samalla agendalla töitä koko ajan
myöskin niin kuin sitten täytyisi yhdessä niin kuin hallita ja suunnitella sitä, että miten panostuksia balanssoidaan, että modernisoidaan vanhaa ja toisaalta tehdään tämmöisiä Kasperin kielellä Mode 2 niin kuin ketteriä kokeiluja ja näin edespäin, ja yhdessä sparrataan puolin ja toisin, mitkä on niitä hankkeita, mitä tehdään. Ja ihan siellä ei ehkä nyt sitten niin kuin vielä olla, mutta moni tutkii sitä, että miten tätä yhteispeliä voisi parantaa, niin jos mietitään sitten, että mitä niin kuin meidän pitäisi oppia täällä sote-ammattilaisten puolella, mitä ehkä ajaa niin kuin lähempänä, vaikka nyt muutosjohtajana tässä niin kuin oletkin, ja toisaalta niin kuin ICT-yksikön puolella, että mitä meidän pitäisi oppia, että me paremmin pystyttäisiin tekemään tämmöistä oikeaa proaktiivista yhteistyötä. Haluatko Aija niin kuin aloittaa, että mitä siellä sote-ammattilaisten puolella pitäisi oppia, että he pelottavan ICT-kentän kanssa voisi parempaa yhteistyötä tehdä? No, mielestäni siinä on montakin eri asiaa, ja mä nyt sen verran pakko avata sitä Exoten tilannetta, johon sinänsä mä oon sivusta seuraaja siinä kohdin, koska se nyt on jo 8 vuotta siellä niin toiminnassa. Niin siellä on yhden johdon alaisuudessa pystytty kehittämään näitä asioita, ja siinä ICT on ollut vahvasti läsnä, niin se on se, mitä kautta mä voin sanoa, että se toimii, kun se oikeasti niin kuin kaikki lähtee sitä samaa maalia kohti, ja siellä on tämmöinen tavoite kuin toimintakykyisenä kotona, ja sen eteen on tehty monenlaisia, tietysti niin kuin tiedonsiirtoa siellä sisäisesti koko järjestelmässä, perusterveydenhuollosta, ihan sitten sinne erikoissairaanhoitoon ja edes taas vaikkapa nyt sitten näitä paikkojen seurantoja ja muita, että semmoisia niin kuin ongelmia tai niitä haasteita on nostettu sieltä niin kuin ammattilaisten, hoidon ammattilaisten näkökulmasta, ja niitä on ratkottu yhdessä ICT-ammattilaisten kanssa. Että sehän musta se ideaali olisikin. Sillä lailla se lähtee. Innovaatioyhteistyö. Niin, just näin, eikä niin, että vaikkapa nyt sitten, että jollakin osastolla, että olisi keksitty tai jollakin alalla keksitty, että me tarvitaan tämä ja tämä järjestelmä, vaan siellä on lähdetty niin kuin se ongelmalähtöisesti sitä asiaa avaamaan. Niin silloin sieltä voi löytyä välillä aika pienilläkin asioilla parannuksia. Mutta tottahan se on sanottava, että jotkut sitten taas vaatii suuria investointeja. Ja sitten tullaan siihen, että onko meillä tähän rahaa ja arvostetaanko tätä ICT-asiaa enemmän luottamushenkilöpuolella kuin esimerkiksi jonkun tietyn kiinteän pisteen remonttia tai laajennusta tai jotain muuta. Et tässä haarukassahan se sitten pyörii tämä arviointi. Miten Ari-Pekka näet, mitä niin kuin ICT-ammattilaiset ja koko ICT-yhteisö voisi tehdä paremmin, jotta pystytään niin kuin nousemaan siitä tavallaan, niin kuin puhutaan usein cost center. Tässä on alalla ollut ehkä 10 vuotta semmoinen aikakausi, että tietohallintojohtaja on mennyt sinne talousjohtajalle budjetointikeskusteluihin ja siellä on sanottu viime vuosi miinus X% ja tällä on menty niin kuin ehkä jonkun aikaa, niin kuinka päästä siihen aitoon niin kuin innovaatioyhteistyörooliin, että ICT:n kanssa yhdessä sparrattaisiin, että miten voisi rakentaa jotain uutta ja miten voisi tehdä niitä fiksumpia säästöjä eikä tämmöisiä kontrollerityyppisiä säästöjä, niin mitä meidän pitäisi oppia? Niin, kyllähän ICT:llä on tässä vähän niin kuin opittavaa. Pitäisi pystyä niin kuin jakamaan kumminkin se toiminnallisen johdon niin kuin visio. Millä tavalla tavallaan sitä niin kuin teknologian kehittymistä voisi hyödyntää. Me ollaan hyvin paljon aina ICT:ssä teknologiassa kiinni, että tämä temppu niin kuin ratkaisee tämä juttu. Voisin hyvän esimerkin kertoa tästä omasta päivittäisestä työstä, että itse ilmoittaa siis boksit tai pömpelit, nehän niin kovaa puutoa niin yhdessä. Ajatellaan, että miksei meillekin niitä sitten voisi niin kuin hommata, ja sitten meni johdolle, että nämä olisi näin ja saataisiin vastautot sujuvammaksi ja helpoiksi, nopeammaksi virtauksia edes jonottaa, että tyytyväisesti paras, niin sitten johto sanoi, että hei Aape, että ei kun me halutaan säilyttää ilmoittautumisessa toi ammattilaisen kontakti. Ai jaa, että mitäs tämä tarkoittikaan, että eikö meitä itse ilmoittautumista sitten opetakaan. Ei, meidän täytyy suoraan siirtää sinne kotiin. Niin kuin, että sieltä sä pystyt tavallaan niin launchaan itse esimerkiksi niin sairaalaan ja ammattilainen tietää, että missä sä oot tavallaan niin tulossa. Ja sä voit sanoa tervetuloa, että miten bussikyyti meni. Se on ammattilainen tietää sen. Eli meillä haluttiin säilyttää se niin kuin semmoinen kommunikaatio sen askel. Tämä on niin kuin esimerkki siitä, että se visio pitää pystyä jakamaan. Muuten tämä ICT ei, niin kuin, muuten se jää siihen oma teknologiapyörityksiä ja se ottaa niin kuin niitä palikoita käyttöön ilman, että se tavallaan niin kuin, sitten tukee sitä johdon niin kuin strategiaa. Että me päästäisiin niin kuin tällä lähellä. Kyllä meillä ICT:ssä on myös niin kuin oppimista. Että tietää ne palvelut oikeasti, tai mikä on juuri tämän organisaation tavallaan se juttu, millä me halutaan niin kuin erottautua, tai miten me halutaan sitä palvelua tuottaa. Exote on hyvä esimerkki siinä, että siellä mun mielestä on jo ICT aika pitkään jakanut sen saman vision.
tavallaan sen johdon kanssa. Ja se nyt sekin, että nämä maakunnat on hyvin erilaisia. Että meillä on erilaisia painopisteitä. Ja Vexet on tässä niin kuin kivan, sopivan kokoinen ja hyvässä niin kuin, tavallaan vähän semmoista... Kompakttipaketti, eikö niin? Niin, kyllä näin. Ja siellä on pystynyt tekemään ja on niin kuin oikeanlaisia ihmisiä tekemässä asioita, niin on saatu tapahtua. Että meillä on kumminkin hyvin paljon vielä tämmöistä niin kuin maakunnassakin semmoista ikään kuin vähän niin kuin niin kuin ihankin maantieteellistäkin asemointieroa ja tavallaan sen niiden kuntien ja kaupunkien niin kuin erilaisuutta. Niillä on eri profiilit, niin siinä tavallaan vielä tällä hetkellä ei näe sitä, että omassa yksilössä ehkä näkee se, että visio pitää jakaa. Mikä se maakunnan visio sitten? Se on paljon hämmäisempi. On, ja tuohon on pakko jatkaa, koska just tämä on minusta ollut yksi avain tuolla Etelä-Karjalassa, koska on oltu siinä yhdessä rakenteessa. Nyt niin kuin teillä käydään sitä sitten seutukuntien kesken ja kuntien kesken ja niin päin pois tätä keskustelua aika vahvasti, että sillä mielellä voisi ajatella, että mitä tämä uudistus nyt sitten tuo tullessaan, jos se sote tästä nyt keskittyy sinne maakuntatasolle, niin se niin kuin automaattisesti vetää yhteen sitä päätöksentekoa ja ehkä tiivistää sitten vision muodostamista. Näin mä ainakin haluan ajatella. Varmasti vaatii sitä kulttuurimuutosta siinä samalla ja hyvää johtamista sekä sieltä ICT-puolelta että sote-ammattilaisten puolelta, että tällainen saadaan syntymään. Hyvin helposti vielä nähdään tavallaan niin kuin tekniikkaa, se palvelu nähdään jonkinlaisena niin vastakkainasetteluna sen takia, kun ne tavallaan ei toimi. Kun se virhe on, niin sitten nähdään jotenkin, että se on jotenkin ICT:n syy tavallaan. Että kyllähän tietysti on totta kai teknisiä virheitä, mutta on ihan siinä toiminnallisiakin virheitä. Että niitä pitäisi päästä yhdessä omistamaan ne toiminnalliset tai tekniset virheet. Tämä on niin kuin meidän juttu. Että me halutaan tämä paremmaksi. Ja tulee se vastakkainasettelu, että tämä ei toimi. Ja nyt ICT sitten hädistää jotain korjaa ja toimiihan se. Sitten hyvässä lykyssä ei vielä ymmärretä toisiamme. Että kyllä nämä päivittäisen tekemisenkin asenteet pitäisi niin kuin muuttua siihen yhdessä tekemiseen. Kyllä. Okei, tuossa jo vähän puhuitte siitä, että meidän on ehkä Suomessa tietysti perinteisesti helpompi ja turvallisempi investoida sinne niin kuin betoniin tehdään uusi sairaala ja aika mittavakin määrä erilaisia sairaalahankkeita on tällä hetkellä työn alla Suomessa ja ainakin suunnittelupöydällä, että kaikkiin ei ole ehkä rahoja vielä niin kuin vapautettu, mutta mistähän se mahtaa johtua, että se en sano, ettei uusia sairaaloita tarvittaisi, mutta huomattavan paljon turvallisempaa ja helpompaa on investoida siihen betoniin kuin sitten niin kuin siihen digitaaliseen betoniin. Mistä tämä mahtaa niin kuin johtua? Nämä on tavallaan arvauksia, mutta kyllähän tämä rakentaminenkin, niin sehän on perinteistä siinä mielessä, että se on täysin erilaista liiketoimintaa kuin tämmöinen ikään kuin nopearytminen ICT-toiminta. Ja sitä on niin kuin kuullut, että on niin kuin yritetty, tai tiedän, että yritetty sitä, että tämä rakennushankkeet yhdistettäisiin ICT-hankkeeseen ja rakentajat ottaisiin niin vastuita, mutta kyllä rakentajat heti sanoivat, että ei he voi tuosta ottaa vastuuta, kun heidän tavallaan rakennuksen tämän takaisinmaksuaika tai on niin kuin 20-25 vuotta elinkaariajattelu ja ICT se on niin kuin 3-5 vuotta se keskimääräinen elinkaariajattelu yhdellä vertiolla jopa muutamia vuosia vaan. Niin, tässä mielessä tavallaan me ollaan niin erilaisessa niin kuin business-maailmassa, että on helppo ymmärtää vielä tämä, kun sanotaan, että jos mä kysyn, että mikä on analogista, niin tämä teinien rakentaminen on analogista. Mutta kumminkin, jos sä ymmärrät oikeasti tiedon jalostamista ja tiedon käsittelyä, niin yhtä analogista se virtuaalinen maailmakin pitää olla, jotta me päästään niin kuin yhteiseen suunnitteluun. Et me ei vaan päästä nyt tavallaan siihen tilanteeseen vielä, että seinien rakentaminen on sitä analogista tekemistä ja ICT-digitalisaatio ei ole johtajille ja päättäjille vielä analogista ymmärrystä. Niin, no, sitten jos lähtee ensin siitä konkretiasta, että siellä asioidaan siellä palvelupisteessä, joka on betonista tehty, että se on se, mikä on niin se ykkönen. Ja mutta asioidaanko vähän siellä ehkä liikaa? No, liikaa joo, tämä just liittyy tähän, kyllä, tähän liittyy just tähän uudistukseen, että tässä jopa puhutaan, että lisää pitää päästä asioimaan, minkälaisissa yksiköissä, että se on ollut joku arvo. Mutta sitten nämähän on rakennettu aika pitkälle 70-luvulla nämä rakennukset, että onhan siellä myös tarvista tehdä näitä investointeja. Se on niin kuin yksi ihan oikea syy. Ja sitten toisaalta sillä uudisrakennuksella on voitu taas niin kuin päästä uudenlaiseen malliin toimia. Mutta sitten tämä on kyllä ihan erillänsä tästä ICT-maailmasta. Se ICT ei ole sellainen, mikä sitten jos ajatellaan, että tähän on myös aluepolitiikka, niin ei ICT ole mikään tämmöinen niin kuin poliittisesti kauhean innostava juttu, vaikka toisaalta sehän sinne niin kuin asiakkaaseen, asukkaaseen liittyy ihan valtavasti.
että pitäisikö vielä teidän tätä myyntiä tehdä. Että tämä on tosi tärkeä juttu. Ole hyvä. Ja tähän juuri näin tavallaan sanotaan, että tämmöinen niin ICT liittyy tämmöinen innovaatiokyvykkyys ja sitä kautta investointi innovaatioihin. Ja sehän on talousjohtajan painavainen, että innovoidaan joku, jolla ei ole mitään korvamerkkiä. Ja tällä rakennuksilla on korvamerkit ja niillä on niin kuin selkeät takaisinlaskentaperiaatteet. Ei me olla tavallaan siinä tilanteessa, että me vielä julkisella taloudella uskallettaisiin ikään kuin ottaa sellaista riskiä, että rakennettaisiin niin kuin aidosti virtuaalinen kokonaisuus, jossa sitten nämä seinät olisi vaan tavallaan niin kuin tarpeenmukaisesti rakentuja tai jopa tavallaan niin kuin nopeasti liikkuvia tai niin edespäin. Niin se on liian iso riski tällä hetkellä siihen niin kuin julkisen talouden hallinnalle. Se vaatii samoin erilaista budjetointipolitiikkaa. Palataanko me ehkä hiukan siihen, mitä puhuit tuossa aikaisemmin, että tavallaan me ei olla ehkä oltu kovin hyviä siinä niin kuin kokonaisarkkitehtuurissa niin kuin aidosti toiminnallisesti, ja ulotan sen kokonaisarkkitehtuurin nyt tällä kommentilla siihen ikään kuin niihin liiketoimintavaatimuksiin ja business caseihin, miten näitä asioita tehdään. Me ollaan tehty teknisiä arkkitehtuureja ja dokumentaatioita ja näin edespäin, mutta sitä aitoa niin kuin liiketoimintavaatimusten määrittelyä ja hyötyjen määrittelyä, niin se on ehkä jotenkin jäänyt sinne niin kuin puolitiehen, ja sitä kautta on jäänyt se investointirohkeus niin kuin sitten pienemmäksi, vai mistä mahtaa johtua? Haluatko vastata? Mä ajattelisin näin, että tietenkään liiketoiminta-ajattelu ei ehkä ole ihan läpileikkaava asia tällä hetkellä meidän kuntayhtymä tai kuntamaailmasta. Eli se on sellainen asia, joka tulee nyt sitten osittain varmaan vahvistumaan ihan pakostakin ja toisaalta sitten uudistuksenkin myötä. Mutta niin kuin sanoin, kyllä tuossa ajattelussa tekemistämme on aika perinteisellä tavalla toimittu tässä. Mutta ei voi sanoa, että ei mitään olisi tehty. Kokeiluja on ollut paljon, on paljon, teilläkin tiedän, on näitä sähköiseen asiointiin liittyviä. Et ehkä sellainen pistemäisyys vähän tässä mietityttää näin niin kuin valtakunnallisesti, että on näitä, jos palaan taas vaikka sähköiseen asiointiin, niin jokaisella maakunnalla tai muutamilla maakunnilla on omia erilaisia systeemejä, miten hoidetaan niitä. Niin kysymys kuulee, mihin me ollaan yhdessä menossa, jotta päästäisiin taas niihin skaalaetuihin ja miettimään tätä koko niin kuin palvelujen kehittämistä ja konseptointia. Ja sitten jos tavallaan nyt mietitään, että kun joka tapauksessa hyvin paljon tullaan investoimaan siihen betoniin ja varmasti suurin osa siitä on hyvin perusteltua ja näin edespäin, mutta jos merkittävä summa siitä nyt laitettaisiin siihen, että me kehitettäisiin edelleen niitä hyviä malleja, millä me nyt nähdään, että ihmiset voidaan nopeammin siirtää kotihoitoon tai ihmisten, vanhusten vaikka ei tarvitse olla niin aikaisin siellä vuodeosastolla ja näin edespäin. Ja osa käynneistä vaikka leikkauksien erilaisten operaatioiden jälkeen voidaankin tehdä etänä kotoa ja näin edespäin, niin pystyttäisikö sillä haastamaan sitä betoniin tehtävää investointia? Sillä nimenomaan pystyttäisiin haastamaan tätä, mutta kun sanon, että budjetointikulttuuri pitäisi muuttua, niin se tarkoittaa juuri tätä, että isommat säästöt saataisiin kumminkin siitä, että sä et koskaan tulisi ikään kuin siihen betonin, eikä niin tavallaan seinien sisään hoidettavaksi, vähän tavallaan sä kokisit ja saisit sen hoidon sinne jo ennen kuin tavallaan mitään niin kuin sellaista tapahtuu, että sun on lähettävä operaatio. Sieltä ne isommat säästöt niin periaatteessa tulee. Nythän me haetaan säästöjä siitä, että esimerkiksi tavallaan niin kuin erikoissairaalan sisällä niin haetaan sitä, että estetään jonkinlainen komplikaatio ikään kuin tuleminen tämän tiedon analysoinnin avulla, kun periaatteessa vielä suurempi hyöty saataisiin siitä, että se tavallaan se ennakoiva tavallaan tämmöinen niin kuin teknologia auttaisi siellä sua ja kertoisi niin kuin susta, että minkälaisia riskitekijöitä se on. Ja täällä vaikka siinä ikävää onkin sanoa, että terveyteen vaikuttaa, mitä sä teet, mitä sä liikut, mitä sä syöt, mitä sä olet, mikä on sun geeniperimä. Niin tavallaan nämä saataisiin tavallaan sen niin kuin asiakkaan ja potilaan tietoisuuteen jo paljon ennen, niin siihen se teknologia, meillä ei ole budjettia. Kuka siihen budjetoi? Ei siihen kukaan budjetoi. Ja meillä ei ole sellaista budjettia, että tavallaan niin kuin ennaltaehkäisynyt teknologiaan niin kuin satsattaisiin tavallaan niin kuin miljoonat, jotka niin kuin 2 miljoonaa toisi varmasti 3-4 miljoonaa takaisin, jos ruvettaisiin laskea niin päin. Hyvin verkostoituneena muutosjohtajana, niin miten näet, mistä budjetointikulttuuria, minkä Ari-Pekka tuossa mainitsi, niin mistä sitä muutetaan? Tietysti sitä yritetään koko ajan muuttaa, mutta kuinka me voidaan kiihdyttää sitä? Kyllä, mutta sitten just mietin, että itse ollut myös tuolla kuntapuolella niitä ennaltaehkäisevien palvelujen siihen investointiin, niin se on yksi vaikeimpia asioita saada läpi. Ja niin kuin myös se näyttö siitä, että mitä tästä seuraa. Se on helpompi just siinä rakentamisprojektissa katsoa, no niin vuokrat laskee noin ja nämä kustannukset muuttuu näin. Mutta kun tässä ihan automaattisesti, jos mä näen mitä mä syön, mitä mä juon, mitä mä oon tehnyt tai en ole tehnyt,
ei se välttämättä muutakaan mun käytöstä, jos mä en halua sitä muuta esimerkiksi. Mutta totta kai se tieto ja sen käytösalo, niin sillä on merkitystä paljon. Sitten tuohon liittyy kaikki tietosuoja ja muut kysymykset vielä, että se on oma maailmansa. Mutta budjetointikulttuuri on ihan omansa ja semmoista liittyy tähän asennemuutokseen ja jopa siihen liiketoiminta-ajatteluun, mitä nostit aikaisemmin esille. Onko meillä hiukan se ongelma, että meillä on niin kiire soutaa, ettei me ehditä käynnistämään sitä moottoria. Että tavallaan me kaikki nähdään, koko yhteisö näkee, että siellä on paljon niin kuin säästömahdollisuuksia ja juuri niitä oikeita säästömahdollisuuksia, millä hyvinvointia parannetaan nimenomaan ennaltaehkäisevästi ja näin, mutta me ei oikein niin kuin uskalleta tai osata niin kuin lähteä riittävän rohkeasti sille. Niin sä sanoit, että jos sopii tuohon soutuveneeseen, että jos me kovasti vaan koitetaan kovempaa soutaa, kun pitäisikin vaihtaa vaikka siihen mikä vesijettiin, eikä me uskalleta tai ei haluta investoida. Siitähän tässä on enemmän kysymys. Niin, ja mun mielestä jää niin kuin pistemäiseksi tavallaan yleensä näissä budjetoinnissakin tavallaan, että se yksi piste tavallaan niin kuin se budjetointi niin kerää sitä, mutta sitten kun pitäisi tavallaan laajentaa ja ottaa se koko iso aalto käyttöön. Et nyt laitetaan se tavallaan se homma, niin se budjetti alkaakin sitten jo niin kuin soutaa, että hei toi ei enää kuulukaan niin kuin mulle, että toi ei ole mun organisaation budjetti, toi on sen toisen organisaation budjetti. Kun tavallaan koko tavallaan se nyt niin kuin kansalaisen näkökulmasta kannattaisi ottaa heti käyttöön tietyt ne perusjutut ja ihan ne vakioaidot tai se vakiomoottori ja sitten vasta miettiä niitä hybridiaidoja tai jotain muita. Että siis tämä niin on semmoista pistemäistä kehittämistä niin kuin ikävä kyllä ja se johtuu mun mielestä osaksi siitä, että meillä ei ole tällaista innovatiivista budjetointiajattelua. Joo. Puhuttiin tästä digitaalisesta betonista ja nyt hämmentävää kyllä, niin näissä erilaisissa sairaalahankkeissa ihan siinä fyysisessäkin betonissa on ollut haasteita, että on jouduttu jopa purkamaan, kun betoni ei ollut riittävän lujaa mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että monessa paikassa niin se digitaalinenkaan betoni ei ole ihan sillä tasolla, mitä nyt tarvittaisiin, että siellä on, kuten betonipuolella, niin myös digitaalisella puolella on aika paljon korjausvelkaa. Ollaan oltu siinä ankarassa niin kuin budjettikurimuksessa tässä aika pitkään, mikä ei varmaan ole ihan vierasta Ari-Pekallekaan, että aina ei ole kaikkia IT-hankkeita saanut toteuttaa, mitä olisi ehkä tarvinnut ja on joutunut hiukan niin kuin osaoptimoimaan jossain määrin ja lykkäämään investointeja ja näin edespäin. Ja näitä haasteita tässä on. Nyt oli tietysti hieno uutinen, että nyt on miljardin verran tulossa niin kuin investointirahaa, mutta sekin on pikkusen tullut ehkä pakon edessä, että on ymmärretty, että jotta tämä sote-uudistus saadaan tehtyä, niin on pakko investoida niin kuin järjestelmiin. Mutta miten Ari-Pekka näet yleisesti ehkä tämän, niin tällaisen korjausvelan ihan niin kuin infrastruktuurissa, mikä monessa paikkaa heijastaa tämmöisiä pienen palvelulaatuongelmia tai hitautta muutostöissä ja näin edespäin. Niin. Joo, kyllä se lähinnä on se korjausvelkaraha, mikä tässä nyt niin kuin pyörii, että se edelleenkin tavallaan on katsottu, että kun täytyy tehdä tavallaan niin kuin rakentautta, niin mitä niistä niin kuin vanhoista voisi hyödyntää, on huomattu, että ei niistä paljon voi mitään hyötyä, että pitäisi rakentaa kokonaan uutta. Kyllähän se miten sitten sitä niin kuin lähtisi miettimään niin, että tavallaan se ei jäisi pistemäiseksi. Sehän juuri jää se pistemäisyys, että kun on sitä korjausvelkaa ja teet jonkun jutun, niin ne muut niin järjestelmä kokonaisesti ei olekaan niin valmiita hyödyntää. Yksi ongelma kerrallaan ratkaistaan. Niin, mutta kun siihen korjausvelkaan mun mielestä tavallaan siihen pitäisi sitä tietotaitoa lisätä, ICT-tietotaitoa, että sä pystyt budjetoimaan sellaisia asioita, mikä tavallaan pitää sun tavallaan niin kuin talon kunnossa. Että ne talon ylläpito ja vuosisuunnat on sillä tasolla, että voit tavallaan niin kuin helposti sitten ottaa niitä seuraavan sukupolven niin kuin versiointeja käyttöön. Ja kyllä tämä niin kuin kustannuskurimus on niin kuin ajanut siihen. Ja mun mielestä vähän ehkä se tietotaidonkin semmoinen puute ja se teknologian tuijottaminen, että me ei ole pesty oikein niin kuin ICT:ssä perässä siinä, että kun on jääty tietyn, puhutaan toimittajalukistusta aika monissa järjestelmissä, tai resurssilukosta tai siitä niin kuin hiljaista tiedosta, joka ei siirry, niin tavallaan puhutaan niistä asioista, että me on pikkasen niissä jääty ehkä, niin kuin, ja kokonaisuuden tietotaito ei ole ehkä kumminkaan sillä vaadittavalla tasolla. Ainakaan sitten, kun pitäisi perustella sitä, että hei, miksi sä tarvitset 500 000 lisää. Mä tarvitsin sen takia, että mulla menee muuten 100 tonnia rännien korjauksiin tai niin vesivahinkojen korjauksiin ulkopuolella niin joka kesä. Että nyt kun mä laitan sen 500 tonnia, niin mun ei tarvitse 5 vuoteen korjata sieltä pätkääkään ja sen jälkeen ne pysyy 10 vuotta kunnossa. Että nämä on tämmöisiä asioita, mitä me ei ehkä vielä ole osattu ajatella, kun tämä tekniikka menee niin hurjaa vauhtia, että mitkä asiat on sellaiset, että jos mä nyt korjaan jonkun asian,
minkä vuodon se estää tai minkä kehittämisen se estää. Onko meillä ajan muutoksen tuulia nyt kuitenkin sitten, että liiketoiminta on havahtunut siihen, että investointeja tarvitaan ja korjausvelkaa tosiaankin on? Kyllä. Nyt sitten just se, että kun sä kerroit tästä korjaussuunnitelmasta, jos teknisellä puolella ajattelee, niin tätä samaa visioa ja suunnitelmaa kaivataan myös sitten ICT-näkökulmasta. Liittyy siihen, mistä aloitettiin, että mikä on valtakunnallinen taso ja mikä on sitten se paikallinen, että jokainen paikallinen, siis tarkoitan maakuntaa paikallisena nyt tässä kohtaa, niin rakentaa totta kai eteenmenoa tai miettii, miten eteenpäin mennään. Mutta ei ihan varmoja voidaan nyt olla, että mihinkä suuntaan tässä nämä isot tuulet meitä vie, niin siitä ainakin tuolla meillä odotetaan kovasti, että nyt keskitytään siihen, että saadaan nämä muutokset toteutettua ja viedään eteenpäin sitä asiakaslähtöistä uudenlaista digitaalista asiointia myöskin. Ari-Pekka. Ja tuohon toi niin kuin eniten juuri liittyy, mitä sanoit, että tavallaan, että me ollaan siinä liikkuvassa maalissa, niin se ICT pitäisi osua. Ja silloin tavallaan siinä se korjausvelka jää sitten, miksi mä nyt korjaan, kun mä en tiedä, mihinkä mä olen edes menossa. Niin tässä tulee tämä dilemma, että ei se niin kuin ICT-lähtöisesti lähde, ellei sitten johdolla ole jotain tietoa. Korjataan nyt vaikka ihan tarkkaan tiedetä, mikä tämä meidän niin kuin fokus jatkossa on tai mitkä ne palvelut on ja mihin ne sijoittuu, mutta tämmöisen kansallisen yhteisen terveydenhuollon eteen kumminkin tehtäisiin töitä, myös siellä ICT-puolella. Ja silloin haluan sanoa, että raha ei siis ratkaise. Se on kyllä yksi elementti tässä ja se, että se raha menee viisaasti sellaiseen kohteeseen, joka sitten jatkossa myös tuottaa hyötyä. Joo, eli viisaisiin kohteisiin rahaa voi ja kannattaa niin kuin ICT-yksikön pyytää ja tosiaan uskon, että digitalisaatio on niin kuin havahduttanut niin kuin vähemmän teknologia-orientoituneet liiketoiminta-ihmiset eri toimialoilla ja myöskin sote-ammattilaiset niin kuin selvästi kuukausi sitten tulevaisuuden sairaalatapahtumassa nähtiin, että ICT kiinnostaa varmaan tällä hetkellä enemmän kuin ehkä 15 vuoteen tai jotakin tämmöistä, että edellytykset niin kuin on mun mielestä poikkeuksellisen hyvät, vaikka nyt tekemistä tietysti hyvin paljon tässä onkin. Ihan lyhyesti, onkohan meillä tullut kysymyksiä yleisöltä? Tyypillinen suomalainen tilanne, eli ei ole hirveätä tulvaa, eli näin arveltiin, että tässä voi niin kuin käydäkin, mutta keskustelu tässä on oikein hyvä. Mutta jatketaan, Ari-Pekka, sulla oli vielä kommentti. Niin, tavallaan siitä piti sanoa tavallaan sen digitalisaation lähdöstä, että tavallaan kyllä tämä on niinku semmoista johdon ja ICT-vuorovaikutusta kumminkin, että hyvin usein tavallaan ICTkin pyydetään pistemäisiä palveluita. Että hei, meidän täytyy saada nyt käyttöön nyt vaikka ihan se sähköinen ajanvaraus, että meidän pitää saada nyt tavallaan älykkäitä lomakkeita tai meidän pitää nyt videovastaanotto kehittää yhtäkkiä. Se on kumminkin pistemäinen palvelu, mikä sitten ICT rakentaa, yleensä ne onkin isoja kustannuksia. Sitten kun mennään sinne, hei nyt se on valmis, nyt on laitettu tähän 500 000 tähän meidän seuraava niin digitalisaatioalustaan ja meillä on agenda valmiina ja sitten kun lähdetään eteenpäin, niin hei se kulttuurikaan ei ole ihan yhtään, se ei ole niin kuin muuttunut mihinkään. Niin tavallaan tämä on se, että kommunikoidaan sitä niin kuin johdon kanssa sitä kumminkin, sitä tekemistä, niin kyllä siinä on niin kuin oppimista molemmilta. Ihan sillä ICT:llä, ihan sillä johdollakin. Ei tämä niin kuin vastakkainasettelu, tämä on yhteistyötä. Aija jatkaa vielä. Yhtä kulmaa vielä haluaisin nostaa tässä valinnanvapaustilanteesta, niin tämähän tuo uudenlaisia haasteita myös tähän nykyiseen tietojärjestelmämaailmaan. Eli kysymys, että miten saadaan sieltä yrityksistä tietoa maakunnille, miten saadaan välitettyä asiakkaan eri reiteiltä, mistä hän on käynyt sitä tietoa johdolle ja sitten myös raportoimaan ulos. Että tämä on sellainen mielenkiintoinen asia, mitä varmaan myös pähkäillään tässä lähiaikoina ja Kelalla siinä muun muassa on mahdollisesti merkittävä rooli, mutta sitäkään nyt ei ole vielä määritelty ihan loppuun asti tästä valtakunnasta. Onko tämä niitä valtakunnallisia asioita nyt käytännössä? Kyllä, mutta että kyllä se paikallistasolla on mietinnässä myös, jos ajatellaan, että 1.1.2019 jo sitten hammashoito esimerkiksi pitäisi olla yhtiöistä ja enemmän palveluseteleitä ja henkilökohtaisia budjetteja, niin koko tämä tietomassa pitää pystyä pyörittämään siellä maakuntatasolla. Ei ole kauheasti aikaa. Tuohon valinnanvapauteen vielä liittyen lyhyesti haluaisin kuulla, että miten näette nyt, tässähän syntyy sitten semmoinen niin kuin aito kilpailutilanne ja jollain tapaa kuitenkin niin kuin isossa kuvassa, että julkinen sektori joutuu yksityisen kanssa ja muidenkin julkisen sektorin toimijoiden kanssa niistä asiakkaista niin kilpailemaan miten konkreettinen tämä tunne tällä hetkellä ja ymmärrys tähän, ja miten siihen suhtaudutaan, onko nyt se yksi iso driveri että meidän aidosti täytyy nyt alkaa nostamaan niitä kyvykkyyksiä, jotta pystytään varmistamaan niin kuin normaalissa liiketoiminnassa hyvä asiakaskokemus ja tyytyväinen asiakas.
paljon melua tyhjästä. Mä oon valinnanvapaudessa sitä mieltä. Se on kumminkin näin, että tavallaan jos mä tällä hetkellä katson vaikka nyt tällainen keskimääräisen kaupungin tavallaan kuluja, terveydenhuollon, sosiaalitoimen kulukokonaisuutta ja kulurakennetta ikään kuin, että mikä se ensimmäinen tavallaan 10% potilaista, paljonko se vie niistä kustannuksista, lähestulkoon keskimäärin 75-80% kustannuksista. Okei, ja niille ensimmäiselle 10% se valinnanvapaus on aika pieni juttu. Ne on kumminkin monisairaita, semmoisia tavallaan niin kuin yhteiskunnassa tavallaan niin kuin hyvinkin jopa heikosti tai vaihtelevasti pärjääviä, niiden oma kyvykkyys, ne tarvii paljon tukea, paljon palveluita. Ja sitten me puhutaan se valinnanvapaus kohti sitä 25%, joka tekee tavallaan kumminkin tietyllä tavalla pulkki. Totta kai operaatiot on vaikeitakin, tavallaan sydänkirurgia ja muu, mutta tavallaan sitten puhutaan siitä niin kuin hirveän kovaa ääni. Kustannustekijästä hyvin pieni. Ehkä palvelumuodossa on iso asia, mutta ei siinä oikeasti siinä niin kuin maakunnan liiketoiminta-arjessa valinnanvapaudella ei pitäisi hirveästi olla, että mun mielestä paljon melua tyhjästä. No, mä en ihan noin rajusti sano, mutta ihan kyllä juuri noin perustelit sitä hyvin, että tämä pieni osa asiakkaista käyttää suuren osa kustannuksia. Se tulee edelleenkin olla sen julkisen toimijan asia. Nyt sitten tämä meidän lääkäristä käynti, kun on kipeä korva tai selkä ja muu, niin se tulee olemaan sitten kilpailun alla. Ja se hallinnollisesti kyllä haastaa sen tiedonvälityksen kannalta sitten tämä nosto. Mä kävin viikonloppuna ensimmäistä kertaa virtuaalisesti lääkärissä, eli Mehiläisen työterveyspalvelua, hyödynsin tämmöistä chattipohjaista ja ajattelin kokeilla, vähän laiskotti aamulla kahvipöydässä, että ei viitti lähteä välttämättä niin kuin ajelemaan mihinkään, ja kokemus oli ihan hyvä, että uskon, että tässä niin kuin mennään oikeaan suuntaan ja jännittävä nähdä, että miten tämä niin kuin kehittyy eri toimijoiden puolesta tavallaan nyt tämä user experience sitten. Nyt sitten ihan, meillä on 5 minuuttia tässä vielä niin kuin aikaa, niin jos vielä lyhyesti. Vielä perustella sitä valinnanvapautta, että meillähän nyt jo kumminkin on tässä muodossa aikamoinen valinnanvapaus, että tavallaan enemmän mun mielestä on tämmöinen organisatorinen juttu, joka pitäisi tavallaan niin kustannusrakentaa helpottaa. Se ei sitä 75% helpota, mutta tämä valinnanvapaus, mikä meillä nytkin niin on, niin se kumminkin enemmän pitäisi olla sidonnut siihen palveluihin kuin niihin organisaatioihin. Voidaan valita se palvelumuoto niin kuin ikään kuin vapaasti riippumatta siitä, kuka se organisaatio sen tarvitsee. Joo, kyllä. Otetaan vielä ennen loppukommentteja, niin yksi kysymys on tullut tuolta Q&A:stä, eli hei, voitteko täsmentää vielä ajan kommentoimaan 1 miljardin suuruutta 4 vuodelle? Oliko se korvamerkittyä jonkin tyyppisiin investointeihin, betoniin, digibetoniin vai sekä että? No kyllä se digi oli se lähtökohta, mutta en yksityiskohtia nyt löytänyt tänä aamuna vielä ihan tarkkaan. Se on eilen ilta myöhällä tullut sieltä hallituksen puoliväliriihen tuloksena. Mutta tästä on tosiaan tehty laskelmia ja selvityksiä VM-toimesta, että minkälaisia summia tähän nyt sitten tarvittaisiin, että saadaan tämä niin kuin tarvittavalle tasolle sekä valinnanvapauteen että myös sitten tähän digitaalisuuden tason nostamiseen liittyen. Että siihen. Joo. No loppuun vielä niin mä olen optimisti ainakin itse ja uskon, että vaikka meillä nyt on niin kuin aika vaativa tämmöinen transformaatio ja integraatio, carve-out-hanke tässä niin kuin edessä, niin me ollaan oikealla asialla. Tästä niin kuin katsotaan 10 vuoden päästä, niin toivottavasti on sitten niin kuin jotain hienoja muistoja, että kyllä silloin tehtiin kovasti töitä ja saatiin lopulta niin kuin hankalassa tilanteessa paljon niin kuin hyvää aikaan. Mutta nyt se vaatii niin kuin paljon työtä ja hyvää työtä. Mutta nyt tavallaan loppuun, niin miten te näette, että millainen on niin kuin tämä tulevaisuus, jos kaikki menee tosi hyvin niin kuin 2 vuoden päästä? Miten tämä sote-ammattilaisten ja ICT-ihmisten yhteistyö toimii ja millaisia palveluita meillä on? Niin jos muuten 2 minuutissa voisi kuvata sitä, niin haluatko Aija vaikka aloittaa? Millainen on vähän semmoinen kuin Strömsö-visio tälle kentälle? No me on taidettu sitä maalailla tässä jo aika paljon, että sitä tulevaisuuden sairaalaa ja tulevaisuuden sote- ja maakuntarakennetta kohti mennään, että yhä enemmän sitä tietoa olisi mulla asukkaana käytettävissä, niin plus sitten ammattilaisilla niin kuin yli toimijarajojen ja toisaalta sitten mulla on myös enemmän päätösvaltaa siihen valintaan.
Tämä kai se on se meidän lähtökohta nyt tästä kaiken kaikkiaan. Että mehän lähdettiin hallintoa tiivistämään ja uudistamaan. Mä oon itse tehnyt toistakymmentä vuotta sitä työkseni. Mä toivon, että siltä osin työ saataisiin maaliin, että meillä olisi jo ne linjaukset, että ei enää pöydällä pyöriteltäisi, vaan sitten lähdetään ihan oikeasti tekemään eteenpäin. Toimintahan on kehittynyt koko ajan, sitä ei voi sanoa, mutta saisi tämän hallintoasian tästä tavallaan, voiko sanoa, tieltä pois ja päästä sitten yhä enemmän kehittämään sitä toimintaa yhdessä. Ennen kuin Ari-Pekka päästetään kommentoimaan, niin tähän tuli vielä yksi kysymys chatissa. Kysyisin asennemuutoksesta. Jos asennemuutos on kaiken muutoksen onnistumisen alusta, niin miten sitä asennetta muutetaan julkisissa organisaatioissa? Hyvä kysymys tavallaan, sitä asennemuutosta tavallaan. Kyllähän se lähtee siitä päivittäisestä tekemisestä ja ymmärtämisestä, että sä kommunikoit ja vuorovaikutat niin kuin avoimesti. Se asenne pitää olla, että puhutaan, sä ymmärrät sitä, mikä se toisen niin kuin ammattilaisen lähestymiskulma on, ja sä vähän vuorovaikutat siihen, etkä itse tavallaan provosoidu. Ja kyllä tämä niin kuin tämmöinen, ettei meillä ole tämmöistä provosoitumisen kulttuuria. Se on hyvin niin kuin, tämmöinen provosoituminen, eihän sehän niin kuin, tavallaan vahvistaa vaan niitä asenteita olemaan sellaisia kuin ne on nyt. Eli kyllä se asenne niin kuin avoimuudessa lähtee sen kulttuurin ja vuorovaikuttamisen ja avoimen tekemisen kautta. Ei piilotella niitä omia siiloja tai omia ammattiosaamisia tai pidetä jotain itsestäänselvyyksiä, vaan haastetaan sitten joka päivä. Tästä se on kumminkin meidän jokaisen tietyllä tavalla ammattiylpeysasia, se asenne, mikä sulla on. Ja sitten sä pystyt jakamaan sen, niin se on tietysti se avain tähän tekemiseen. Oikein hyvä. Sitten Ari-Pekka vielä muutama kommentti, miltä sun Strömsö näyttää, että millainen on se hyvä onnistuminen ja ehkä vähän siitäkin vinkkelistä, että se ICT, sote-ammattilaiset niin kuin yhteistyö, että tuntee, että niin kuin nämä asiat menee eteenpäin niin kuin toivoo. Miltä se niin kuin näyttää ja mitä haluat muistella niin kuin sitten, että se oli hyvin tehty. Sanotaan näin, että jos semmoinen mun Strömsö voisi olla tämmöinen niin kuin tavallaan asiakkaan niin kuin, tavallaan niin kuin palvelun saatavuus ja ymmärrys tavallaan sitä omasta prosessistaan. Se olisi huomattavasti enemmän korkeammalla tasolla pidemmän niiden palveluiden, digitaalisten palvelujen kautta, mitä me voidaan tarjota tavallaan kansalaisille. Eli me ei oltaisi niin kuin ainoastaan sen ammattilaisen niin kuin käyttämän järjestelmän tietojen varassa, jota me itse edes nähdä. Kantapalvelut on yksi pieni ripaus niin siihen, mutta toisaalta oikeasti, jos me saataisiin semmoinen asiakkaalle näkyvä prosessi, missä sun lonkkahoitos nyt menee, missä sun tavallaan niin kuin sun diabetes, missä vaiheessa se on ja mitä siinä on. Että sulla aidosti olisi se oikea niin kuin kyvykkyys itse valita siitä omasta hoitoprosessista ja omasta tavasta, jos olisi sulla omassa tiedossa. Tämä olisi niin kuin semmoinen Strömsö, joka ei ole hirveän kaukana, sitten mietitään tätä omakantaa ja näitä, että pystyttäisiin oikeasti liittämään omia niin kuin, terveydentietoja siihen omaan prosessiin. Hyvä. Ja meille asiantuntijoille ehkä semmoinen tästä hallinnosta ja hallinnasta niin ihan oikeaan palvelukulttuuriin ja asiakaslähtöisyyteen, että jokainen yrityksessä toimija tietää, että ei tule palkkaa, jos ei ole asiakkaita noin pidemmän päälle, mutta se ei tuolla julkisella puolella ihan samalla tavalla toimia, nyt tässä haastetaan myös siitä. Hyvä. Kiitos Aija. Kiitos Ari-Pekka. Oikein valaisevaa, hyvää keskustelua ja ainakin itse koen niin kuin taas pykälän verran paremmin ymmärtävän, että mitä tässä pitää tehdä ja mihin suuntaan ollaan menossa ja pidetään hyvä vauhti päällä ja sitten katsotaan, että kuinka lopulta onnistuttiin. Kiitoksia myös kaikille webinaarin etäosallistujille ympäri Suomen. Ja kuten luvattiin tuossa aiemmin, niin tästä vedetään pieni yhteenvetoviesti ja siihen tulee myöskin sitten linkki, josta pääsee nauhoituksen kuuntelemaan jälkikäteen, jos teillä oli joku kollega tai muu kontakti, joka ei tähän aamun sessioon fyysisesti tai virtuaalisesti päässyt mukaan. Kiitos paljon ja jatketaan sote-digitalisaatio ja sote-muutosagendalla eteenpäin. Tekemistä riittää. Kiitoksia ja hyvää kevättä.